Miten ylläpitää hyvää mielenterveyttä? Hyvinvointi alkaa arjen pienistä teoista. Hyvä mielenterveys tarkoittaa kykyä selviytyä arjen haasteista. Auttaa tekemään valintoja, ylläpitämään ihmissuhteita ja nauttimaan elämästä. Vaihtelee eri elämäntilanteissa, on normaalia, että se ei aina ole huipussaan. Riittävä uni ja lepo. Nuku 7–9 tuntia yössä. Pidä kiinni säännöllisestä unirytmistä. Vältä ruutuaikaa ja kofeiinia ennen nukkumaanmenoa. Terveellinen ruokavalio. Syö monipuolisesti ja säännöllisesti. Vältä liiallista sokerin ja rasvan käyttöä. Muista juoda riittävästi vettä. Liikunta. Liiku vähintään 30 minuuttia päivässä. Liikunta vapauttaa hyvän olon hormoneja. Kävely, pyöräily tai jooga, valitse mieluisa tapa. Sosiaaliset suhteet. Vietä aikaa läheisten kanssa. Jaa ajatuksia ja tunteita. Pyydä tukea, kun sitä tarvitset. Se on vahvuutta. Harrastukset ja rentoutuminen. Kokeile rentoutusharjoituksia tai meditaatiota. Tee asioita, joista nautit. Lukeminen, piirtäminen, musiikki. Varaa aikaa itsellesi joka päivä. Apu ja tuki. Aina ei tarvitse pärjätä yksin. Keskustele terveydenhoitajan, psykologin tai muun ammattilaisen kanssa. Vertaistuki voi olla arvokasta. Yhteenveto. Mielenterveyttä tukee uni, ravinto ja liikunta. Sosiaaliset suhteet. Rentoutuminen ja harrastukset. Tunteiden käsittely. Tarvittaessa avun hakeminen.